Näin niinku aamu tuimaan. Aamu tähän vittu perseestä. No se on juurikin näin. No niin, moro ja tervetuloa uuteen videoon. Meikäläinen tota kuvaa taas jälleen tässä vlogia. Elikkä tervetuloa vaan tähän meikäläisen vlogipäiväilyyn. Elikkä My Day vlogiin. Mikä tää nytkinä onkaan. Ja tota, nyt me ollaan menossa syömään. Ja tosiaan mä muutin tänne asuntolaan. Niin, mennään sinne gourmet aamupalalle. Ja tota, en mä tiedä. Keksitään sitten jotain muuta sanottavaa sitten aamupalan jälkeen ja tehdään jotain hienoa päivän aikana. Jaha, tässä tällaisia. Isäntä on tullut taloon. Kuuroa, kyllä se miehen tien läpi. Miettii nää aamut on kyllä sellaista sääelämistä. No niin, nyt on aamupalat syöty. Oli aika hyvät perusaamupalat ja kello on nyt 20:20 ja tässä oottelen, että tunti alkaa 9:00, niin oottelin ja pelainen discgolf-palleita tässä mukavilla sohvilla. Jees. Fani kuvaa fanejen kanssa. Antoni, se on tauon paikka. Vai mitä? Joo. Onko freesi? Onko hyvä tuoli? Saatana. Pontoni on lähdössä vissiin röihin. Joo. Tää vlogi perustuu nyt Pontonin tekemisille enemmänkin. Se on niin legendaarinen äijä. Ihan vitu. No niin tosiaan, meillä on nyt tässä pikku tauko ja kohta lähdetään niinku syömään. Tai ei ihan nyt vielä, mutta kattokaa kuka löytyy salilta. Päällikkö poika polkee vaan pyörää niin maan berhanasti. Miltä tuntuu? Ihan mitä perheestä. Me pitää mennä luokkaan. Niin mitä, en mä tuu. Hän ei tule luokkaan. Nyt kävi sormi jo kamerassa. Ei tätä voi zoomata, saatana. Ei zoomaa. Pontoni. No? Mikäs salipäivä tänään? Mitä tehdään tänään? Kyllä, illalla on semmonen setti. Äijä täällä polkimassa pyörää. Joo. Pitääkö paikkaansa? Onko äijällä dietti meneillä? Piemoinen. Pikku dietti. Se on hyvä.
niin, nyt tunnit loppu. Meitsi hakee täältä maskin. Maskin ja en varmaan mitään muuta, että mä lähdetään nyt syömään. Katellaan, siellä pitäisi olla ainakin laskiaispullia ruokana. Ai että. No niin, tällaiset setit. Täällä on vähän tällaista hernekeittoa ja tuommoinen säälittävän kokoinen pulla. Varmaan haettava kohta yksi tai kaksi lisää. Sitten on vähän tommosia tortilasipsejä ja sitten salaattia. Näillä tänään ja kaksi vesilasia. Mikäs sulta, Pontoni, mikä sulta löytyy tarjottu? Eikö sulla ollut dietti? No joo, tää on vittu hyvää! No se on kyllä totta se. Ei voi olla syömä. Ei voi olla syömä. Mitä vittu olet sinä? Nyt on kyllä iso läskipala. Toista pullaa, ei kun siis ensimmäistä. Tosta lähtee. On hyvä. Ponttoon, niin monen se diettipulla menee. No ainakin 500 syötyä vittu. Aivan. Kyllä. Ihan vitu hyvä. On se. Pannerit voittaa kyllä. Niin voittaa. Mm. Ainakin täällä koulussa, kun nää oli vähän kuvia vielä. Mm. No välillä vähän alipaistettu. On, alipaistettu. Raakoja. On. Näin suomeksi sanoo. Kyllä. Onko muuta? Ei, mä alan nyt syömään. Tästä pitäisi tehdä tästä kanavan nimi, jos pitäisi olla Ponttooni vlogaa enemmänkin. Tässä kuvataan pelkkää äijää enää. Näköjään. Kyllä. En mä tiedä miksi. En mäkään. Jotenkin se kamera aina kohdistuu äijään. Hmm. No, se oli se pissi siinä. Joo. Kiitos. Nyt on syöty Ponttoonin kanssa hyvin. Äijä söi ihan muutaman pulla ainakin. Meitsi söi myös ihan hyvin. 3 pullaa. Joo. Nyt lähdetään sitten takas vähän tunneille oppimaan. Vai mitä, Ponttooni? Joo. Kyllä. Kyllä. Tää on nykyään Ponttooni ja Eero vlogailee. Joo. No niin, nyt on koulupäivä pulkassa. Seuraavaksi varmaan odotellaan ruokailua tai jotain. No kerro kuvasti, kuka on vitun kaunein. Minä tietysti. Tässä ollaan matkalla menossa juuri kuvaamaan asunnon esittelyvideon pikkupätkiä vielä. Ponttoonikin on siinä, että käykääs katsomassa sitten se video. Jos ette ole vielä käyneet katsomassa, koska luulen, että se on tullut ennen tätä vlogivideota. No niin tosiaan, nyt on syöty päivällinen ja olen tullut tänne pihalle heittelemään. Minulta löytyy sensei, pinkki yksilö, sininen sensei, roachi. A1 taktik. Pietä neppailua. Jep. Mm. No niin, katsojat, nytten on meikäläinen käynyt ulkona heittelemässä tossa. Oli semmoisen vähän päälle tunnin heittelemässä ja täällä on Max. Sanohan moro. Moro. Kyllä, ja nyt lähdetään kauppaan ja sitten olisi puttitreeni ja en tiedä mitä muuta tähän nyt selittäisi kuin että lähdetään nyt perhana sinne kauppaan, joten... No niin, nyt on käyty kaupassa. Meitsi osti tämmösiä ekstran tämmösiä jaffakeksejä, mitä nää nyt ikinä onkaan. Sitten 2 banaania ja yhden semmosen kismet päärynä patukan. Semmonen uutuus.
Mä lähden nyt puttailemaan, joten varmaan pientä pätkää tulee vielä sieltä ehkä. Jos ei tuu, niin kyllä vielä ainakin videon lopetus tähän tulee, mutta mä lähden nyt ainakin sinne puttailemaan. Niin. Kyllä. Putti evästä pitää aina olla. Melkein. Ai jääks nyt niinku laittaa? Juu. Ei ne uppo. Ei ne uppo. Seinän kautta melkein. Toinen. Kamo, se on siellä. Seinän kautta vaan ihmekseen. No niin, puttitreeni on nyt tehty. Meillä meni semmonen about 3 tuntia. Mä en oikeastaan tänään tee varmaan enää mitään muuta kuin syön iltapalan ja chillailen vaan täällä. Joten tää video alkaa olemaan niinku tässä. Joten kiitos kun katsoit tän videon. Muista kommentoida taas, että mitä mieltä oot tämmöisistä vlogivideoista. Et ihan kaikenlaista palautetta saa antaa ja parannusehdotuksia ja niinku mistä tykkäsit ja tälleen. Kaikkea palautetta vaan otan ilomielin vastaan. Ja tosiaan tilaa kanava, kerro kaikille sukulaisille, kavereille, että saatais se 1000 sitten täyteen joskus. Ja niin, tykkää videosta, kommentoi, tilaa, siinä perusjutut. Mennään seuraavassa videossa, se on morjes.